näyttä vaikka kuin paljon. Hei, ne on kämppiksi. Ja aina muijat ottaa kuvia toisistaan. Ja piilottaa ne veroilmoituskansioon. No joo. Se on kyllä vähän outoa. Tietääköhän Heidi edes näistä? Osa on ihan selvästi salaa otettuja. Niin on. Mitähän sä Marjamme oikein meinaat? Se olisi todella kiva tietää. Hei oikeesti, he tulee ihan just. No joo joo, mennään. Mä kerkeen nää palauttaa näitä. Jätä ne siihen vaikka. Mennään. Täällä noin hiljaa hipsitte. Oliver, menin nukkumaan just äsken. Tsh. Missä hitossa mun avaimet on? No anna mä avaan. Hei, miksi mun läppäri on auki? No, jätitkö sä sen päälle? No joo, varmaan, mutta eikö se mitäs sammua itsestä, jos sitä ei käytä? No, mut kyllä mun kännykkäkin menee päälle ja kiinni, mitä sattuu. No, tässä nää avaimet on. Ne jäikin varmaan aamulla. Ei oo säikähtää, että mä kadotin nää. Hei, kiitti vielä eilisestä. Vaikka me ei löydettykään mitään Sergeihin liittyvää. Tosta sit taas löytyy vähän liikaakin. Mähän kerroin, että sillä oli pakko mennä sen frendiin. Mm. Ja sen takia se oli siellä mielisairaalassa. Siis kelaat se, että sillä olisi Heidiä kohtaa sama homma nyt. Teillen sä vielä vähättelit niitä kuvia. Mä voisin vaan uskoa, että Marjanna on kunnossa. Kuvaskohan se sitä edellistäkin? Mä en ole koskaan tavannut tätä Selinaa. Pitäisikö tsekkaa, missä asuu? Ja kysy silti isää Marjannasta. Olisi kyllä mielenkiintoista kuulla, mitä niitä välillä tapahtuu.